Akkola, Emilia Matilainen, viides pari, Mila Lappalainen, Bianca Londén, kuudes pari, Joanna Laakso ja Vilma Marko. Seitsemäs pari, Helka Mäki, jonka ovat meille järjestämässä Frankula IFK Alpine ja FK 37 lähtö porttivaikeuksien jälkeen. Näin päästään sitten esille. Ja näin Kiera Nurmi siellä punaisella radalla tulee tuohon hyppyrille. Ja siitä vielä muutama portti. Ja näin Rovaniemen naiset lähtevät sieltä liikkeelle. Juliana siis punaisella radalla ja Oona sinisellä radalla. Tasatahtia sieltä tullaan hyppyrin kohdalle. Ja sinisen radan Oona ehkä aivan hitusen. Ja täällä ollaan jo radalla. Ja näin sinisen radan Saana Heikkinen tekee siellä pienen kiertolenkin. Hetta hyppyriltä tulee mainiosti alas ja vielä viimeiset portit, kun saa Kaisu Krankula IFK Alpinesta ja Emilia Kouvolan hiihtoseurasta. Ja sieltä naiset tulevat aivan tasatahtia. Punaisen radan Kaisu Jaakkola hyppyrillä, samoin myöskin Emilia Matilainen. Tasatahtia sieltä tullaan näin liikkeelle. Lappalainen punainen rata, Londén sininen rata. Ja punainen rata, Lappalainen Mila tulee sieltä vauhdikkaasti, on jo hyppyrillä, johtaa tässä vaiheessa. Bianca Londén, sininen rata, koitokseen ja sieltä tullaan. Laakso siis punaisella radalla. Ja Vasko sinisellä radalla. Joanna hyppyrillä, johtaa siinä, menee vähän leveäksi. Mitä tekee takaa Vilma tässä. Ja näin, naiset ovat matkalla sieltä. Mäkelä siis punaisella. Palmum sinisellä. Palmum jo hyppyrillä. Johtaa siinä kohdassa. Vielä sieltä maaliin. Mäkelä punaisella. Eli siis Eeri Lehtonen ei starttaa tänään. Ja näin Heini Maunuksena tulee punaista rataa. Ja hänellä varmaan jatkaa paikkaa 16 parhaan joukkoon. Heini Maunuksella ei saa mitään jälkeä. Ja niin. Tasainen lähtö sieltä. Söderström siis punaisella radalla ja menee johtoon. Ashan tulee perässä. Sieltä sitten hyppyrille. Isabel selvittää sen hyvin. Ja sitten Fanny Ashan. Ja naiset ovat lähteneet liikkeelle. Ja nyt tullaan sieltä tasavauhtia. Yhä vielä rinnakkain porteilla. Mutta sininen rata on ottanut johtopaikan. Minä Rosenthal johtaa. Ja naiset lähtevät liikkeelle. Molemmat saavat hyvän startin. Korkalainen siis punaisella, Enström sinisellä, hyppyrillä, tasatahtia tullaan sieltä. Kuopioskiikloppa vastaa, että lasketaan siten, että punaisella radalla laskeva on seuraavassa lähdössä sinisellä radalla. Ja naiset radalla, Kiasunilla siinä hieman vaikeuksia, mutta pitää kuitenkin johtopaikkansa. Sinisen radan Venla Kullanmäki tulee perässä, mutta matkalla. Ja punaisella radalla siis Marttila on edellä tällä hetkellä sinistä rataa viilettävää. Emilia Holmilaa nyt hypystä alas sieltä mainiosti Aada Marttila punaiselta radalta. Grönberg siis punaisella ja Airas sinisellä. Tasatahtia tullaan sieltä kohden hyppyriä. Onko niin, että Grönberg Filippa on hieman edellä? On edellä. Naiset ovat ensimmäisellä portilla. Punainen rata Sundström lähtee vauhdikkaasti liikkeelle, mutta ruotsalainen taistelee todella kovasti ja on tiukasti myöskin mukana voittokamppailussa. Sundström ja tästä sarjasta ovat käyneet ensimmäisen kerran radalla ja näin. Kanto siis punaisella radalla tulee sieltä todella vauhdikkaasti. Perässä tulee tällä hetkellä Alina Viljaranta sinisellä radalla. Aada Kanto lähestyy jo maalia. Hakola voitti tuon ensimmäisen kierroksen ja tarttelussa aikaa perässä 22 sadasosaa ja nyt naiset ovat jo tuossa hyppyrillä. Hakola siis punaisella radalla. Mutta myöskin ovat jo lähteneet liikkeelle, kyllä. Saana Heikkinen siis punaisella radalla ja Hetta Saarinen sinisellä radalla. Sinisen radan Saarinen on johdossa. Saarinen voitti.
vielä Esakin jälleen mikrofonit toimimaan. Vilma Vasko siis punaisella radalla ja Joanna Laa sieltä liikkeelle ylhäältä. Ja tasatahtia tullaan ensimmäiset portit. Mäkelä siis sinisellä radalla. Palmpum punaisella radalla. Ja yhä vielä rintarinnan radalla, Söderström sinisellä radalla, Aschan punaisella radalla, Söderström sinisellä radalla, tulee sieltä vauhdikkaasti, on jo hyppyrillä, ja Söderström voitti ensimmäisen lähdön, ja Rosendahl siis punaisella radalla, ja naiset tulevat sieltä jo vauhdikkaasti alaspäin, Björksten sinisellä radalla, ja hyppyrillä ollaan aivan rintarinnan, onko sinisen radan Björksten hieman edellä, pystyy otti tuon ensimmäisen startin, Enström on perässä 24 sadasosaa, ja naiset tulevat sieltä. Sininen rata, Anniina Kortelainen, ensimmäisen lähdön voittaja on hyppyrillä, mutta siinä on aivan samaan aikaan myöskin punaisen radan voittava 0,5 sekuntia, ja naiset ovat radalla. Sininen rata, Kiia Sumi saa todella hyvän startin ja tulee sieltä jo kohden hyppyriä. Punaisen radan Vena Kullanmäki tulee myöskin jo hyppyristä, kun Kiia Sumi viimeisellä portilla jälleen liikkeelle. Naiset ovat radalla. Marttila siniseltä radalta saa hyvän startin. On punainen rata, on siellä hieman vaikeuksissa. Sininen rata, Marttila tulee sieltä jo viimeisiä korkoa Alppinesta. Krempäni sininen rata ja tasatahtia tulee hänen rinnallaan. Punaisen radan Rafaela Airas. Krempäri näyttää puristavan hieman eturotkaa ja johtaa todella viimeisenä. Ja näin naiset ovat radalla. Ja tullaan tasatahtia. Punaisella radalla siis ruotsalainen. Sinisellä radalla Sundström ja hyppyrin kohdalla. Aivan rintarinnan sieltä tullaan, mutta punaisella radalla ruotsalaisen. Naiset vetävät sieltä itseensä vauhtiin ja sinisen radan Aarakaarepanko tulee todella tiukkaa, hyvää linjaa. On jo hyppyrin kohdalla. Alina Miljari-ranta myöskin hyppää todella hyvin.